quale troppo amo. Hyvä lähtö, ei riutta se mua. Peno loppuu! Noni. Se on tänä päivänä ihan hyvä. Nyt oli. Et rytky tästä kantua. Ai he! Iske se ylös se nyt! Nosta, nosta! No niin, sinä näitte nyt videolla, eli uudella kameralla kuvattu, paitsi se viimeinen maastavetoni. Siinä jotenkin oli niin sekaisin, kun pitää kahta kameraa laittaa päälle, niin tuli vähän semmoinen, että jumalauta, että
kamera meni kiinni ja sitten olin silleen, että no en mä jaksa sitä päälle enää laittaa. Että laitetaan nyt tuo puhelin tosta ja puhelimella kuvasin sen viimeisen maastavedon. Mutta siinä näitte nyt kaikki, eli jokaisen lajin, eli kyykyn, penkin ja maastavedon ykköset, eli 11 maksimit, eli otettiin niin sanotusti kaikki irti miehestä, mitä lähti. Ja olen siis tyytyväinen, erittäin tyytyväinen, eli tuollainen sali-yhteistulos 547 kiloa. Pitää muistaa, että tämä ei nyt ollut mikään virallinen kilpailu ja penkki ei ollut millään kisastandardeilla, eli siinä ei ollut niitä merkkejä. Ja pikkasen sieltä, aivan pikkasen persen nousi, sitten veto hinattiin vähän reittä pitkin. Sen mä tiedän oikeastaan, mistä se johtuu, että ei se vedossa oikein mikään onnistunut, että se meni ihan tommoseksi väkisin rykimiseksi, mutta ei mitään. Käydään sitä läpi tuossa myöhemmin, mutta jos lähdetään nyt kyykystä liikkeelle, tai no lähdetään ylipäätänsä kokonaisuudesta, niin mä oon todella tyytyväinen kyllä, eli 547,5 kiloa nytten, ja mun paino, kun mä aamulla se otin, se oli noin 85, että sit kun kisaa meni, niin se parin kilon pudotus, se nyt ei hirveästi vaikuta, että se on kun kerran käy oikein isolla paskalla ja pikkasen juomatta vettä, niin se on siinä se parin kiloa, että se on ihmisen kropassa niin pieni se 2 kiloa, että se nyt on nestettä ja semmoista kuona-ainetta, että se nyt lähtee tosta vaan, mutta kyykystä taas lähdetään liikkeelle, niin mulla oli siis nämä uudet lämmittimet, eli viime video, jos et ole kattonut, niin käy katsomassa Inser Ergo Bro polvilämmittimet. Ne oli ensimmäistä kertaa mulla testissä ja täytyy sanoa, että on kyllä todella, todella hyvät polvilämmittimet. Et parhaat, mitä mulla on koskaan ollut, eihän mulla ole yhdet ollut, mutta ne aikaisemmat on siis vuodelta 2020, niin ne oli aika löysät ja ne tuntuu vähän siltä, kun ei olisi mitään oikein ajalassa. Mä kun heittäis mummon vanhat villasukat tuohon polviin, että ei niistä oikein mitään iloa ollut, ettei ne siinä kyykyssä mitään auttanut. Melkein sama kuin olisi ottanut ilman mitään polvilämmittimiä. Ne on jo niin vanhat ja löysät ja niistä on kaikki kimmosuus ja kireys lähtenyt jo pois aikapäivää sitten. Mutta Inser Ergo Pro toimi loistavasti, eli lähdin lämmittelemään siinä ja otin sitten se ensimmäinen vähän niin kuin kovempi, oli 106,7. No sehän oli todella kevyt. Sitten siihen PR, seuraavaksi 182,5. No se totta kai jonkun verran jo paino, mutta ei sekään oikein silleen ollut paha. Että kyllä mä, niin kuin, sekin tuntui tosi kevyeltä. Varsinkin niin kuin ala-asennossa, kun oli hyvät uudet polvilämmittimet ja mies hereillä. Niin ei se ollut mitään. Ja mä totesin heti sitten, että 90. Samaan tien sen 82,5. Mä tiesin, että musta on se 90 niin kuin ihan varmasti. Ja se on jo niin kuin 10 kilon PR, niin se on ehdottomasti kannattaa ottaa. 10 kilon PRkin on ihan hullu jo näillä treenivuosilla, että pystyy tekemään semmoisen. Mutta jos semmoisen pystyy tekemään, niin totta kai se laitetaan siihen. Ja ei mitään, 190, no siinäkin oli vielä varaa. Olisin sieltä vähän ehkä enemmänkin tullut, mutta 190, hyvä, ei mitään. Totta kai 10 kilo PR. No kyykky meni ehdottomasti kaikista parhaiten. Se oli niin kuin se ehdoton ykkönen näistä kaikista. No penkissä mä aloin huomaa jo siinä oikeastaan 100 kilosta ja sitten siitä, kun mä laitoin ton 122,5, niin kyllä mä siinä mietin silleen, että miten voi niin kuin nyt jo painaa näin paljon. Että mulla on vähän se, että mun tulee väliin niin kuin toinen käsi perässä, niin mun oikea käsi alkoi vähän jo niin kuin silleen pikkasen, että se ei tullut niin smoothisti ja näin. 122,5, että eihän tää nyt tälleen voi olla. No ei mitään ja 132,5, sekin oli vähän vielä huono, mutta sitten 135 mä keräsin itteni ja se tuli hyvin ja sitten valmentaja Petterikin totesi siinä, että jumalauta 40 seuraavaa. Ja sitten 40 seuraavaa ja se oli ihan helppo. Pikkasen perse vipatti siellä ja ei tietenkään ollut millään kisamerkeillä, mutta kuitenkin ihan hyvinhän se sieltä tuli. Ja se oli penkki. Tyytyväinen penkki 140 kiloa, eli nyt on 190-140 ja sitten vielä maastaveto. No maastavedossa kun lähdin lämmittelemään, niin mä huomasin jo siinä 160 kohdalla, että nyt ei ole niin kuin mikään paras päivä tänään. Että jotenkin tuntuu, kun olisi ihan liimattu se tanko siihen maahankin, että ihan tervaa ja muutenkin niinku teknisesti nuo vedot, niin ne oli ihan hirveitä kaikki. Eli kaikissa niinku hätäinen irrotus ja rykäsy ja selkäpyöreä ja kaikki mahdolliset niinku virheet, mitä voi ikinä tehdä. No mut kuitenkin 185 oli se ensimmäinen. No se totta kai lentää, kun se on pieni paino mulle. Et ihan sama, mikä se tekniikka on, se tulee sieltä, se on niin pieni mulle. Sitten siihen niin kuin sumo PR seuraavaa, eli 212,5. No se meni jo ihan karmeeksi taisteluksi. Hätäinen irrotus ja nimenomaan pyöreä selkä ja kaikki tämä aiheuttaa sitten sen nytkytyksen, että tulee se nytkytys. Se tulee nimenomaan siitä, että se selkä on niin pyöreä siinä alkuasennossa, niin ei sitä pysty korjaamaan tavallaan enää. Sitten se on se selkä vedetty ja sitten sulla ei ole mitään enää millä vetää ja sitten se on se viimeinen vaihtoehto, se nytkyttely. En sitten tule se muuten ikinä. No ei mitään. 212,5. Mä olin jättämässä siihen,
Mut sit Petteri sanoi mulle, että ei tätä tähän jätetä. Et se oli teknisesti niin huono veto, että kun vedät paremmalla tekniikalla ja paremmalla asenteella vielä ton viimeisen, niin ihan varmasti tulee. Ja 5 kiloa lisää oli 217,5. Ja no, sehän tuli sieltä todella, todella mukavasti se 217,5 sit niin kun siihen nähden, että 212 oli jo niin tiukka. Et olihan se helvetin tiukka se 217, mutta tuli kuitenkin, että ihan silleen, mä jopa yllätyin siinä, kun se lähti irtoon maasta, että jumalauta, että kyllähän tää varmaan tulee. Ja, mutta joo, se meni sen siihen nytkyttelyyn ja taisteluun ja näin poispäin. Mut joo, summa summarum 547,5 nytten niin kun saliyhteistulos tällä hetkellä ja ihan tyytyväinen on siihen, eteenpäin on menty. Kyykky ja penkki oli hyviä. Vedossa on voimaa kyllä, mutta se tekniikka siinä pitää saada kuntoon. Eli ei, tolle ei vaan niinku, se iso rauta ei anna mitään anteeksi. Jos sä rykäset sitä isoa rautaa, niin se heittää sut sinne eteen ja se asentoo ihan päin helvettiin sen jälkeen, kun se ei anna anteeksi. No et sata, mä voin sanoa tuonne 200 asti. 180 asti voi vähän silleen vetää niinku tolleen rykiin. Se vielä tulee, kun se on sen verran pieni, mutta sitten siitä ylöspäin niin se pitää puristaa tarkasti kovaa irti sieltä silleen, että sä jalat painat läpi lattiasta ja sulla on hyvä se alkuasento siinä, kun sä lähdet vetämään. Ja siinä pitää mennä kaikki nappiin, että kyllä se kusee ja niin se noi kusi vähän noin vedot, että ne oli vähän semmosia kiikun kaakun vetoja. Mutta ylös tuli kuitenkin, että mitään ei jäänyt ottamatta, eli kaikki nostot, mitä mä tein, niin kaikki mä suoritin ylös asti. Joka ikisen. Eli yhtäkään niin sanottua aleslaskua ei tullut. Eli siinä mielessä mä oon erittäin tyytyväinen. Ja nyt kuitenkin ollaan siellä niin kuin saliyhteistuloksessa hyvin tuolla niin kuin 550 tietämillä. Et jos niin kuin tavallaan siinä saliyhteistuloksessa pääsisi sinne 600, niin voisi olla aika varma siitä, että kisoissa menisi sitten se 500 niin kuin aika helpostikin. Mutta joo, hyvää kehitystä siis tullut. Hommat on mennyt eteenpäin. Nyt on hyvät vlogikamerat ja kaikki. 4K-kuvan laatuu salilta, että onhan nois hyvät äänet ja kuvat ja kaikki noissa nostoissa, niitä oli tosi kiva katsoa. Hyvää kontenttia teille sinne ruudun toiselle puolelle ja videoita on nyt tulossa, niin muista tilata kanava, niin saat aina ilmoituksen. Tykkää videosta, kommentoi jaa, kerro friendille, laita videoehdotus, ihan mitä tahansa. Me nähdään taas ensi kerralla. Se on morjes!